Sillä, miten sinä kerrot asioita, on enemmän painoarvoa kuin mitä sinä kerrot. Tämä pätee hyvin monenlaisessa eri markkinoinnissa, viestinnässä ja muutenkin vähän sen kaikessa. Ihmiset on yleensä niitä teidänkin asiakkaita, jos asiakastyötä teette. Tai jos teillä on kavereita, niin nekin on monesti ihmisiä. Ja ihmiset on vähän semmosia, että ne ajattelee tunteella, vaikka ne yrittäisi miten leikkiä autistista insinööriä niin kuin minä, niin kyllä siellä silti ne tunteet on taustalla. Ne vaan ei välttämättä toimi ihan niin tiedostetusti. Ja tunteen taustalla on sitten nimenomaan se, no miltä tuntuu, ja sen myötä palaamme alkuperäiseen pointtiin. Melkeinpä kaikki tieto maailmassa, valtaosa, iso osa tiedosta maailmassa on jo olemassa, eli se tieto itsessä jo löytyy. Mutta nytten se markkina on siinä, että kuka sen tiedon kertoo eteenpäin kaikista ymmärrettävimmin. Niin tästä suositan ottamaan ajatuksen koppia, ettei te liikkaa jää niissä omissa, ihan vaikka niissä sometuksissanne, etenkin työmaalla, siviilielämässä, vaikka sit sitä Tinder-profiilia täyttäessä. Että elkkä jääkö jummiin siihen, että no kun tämä on jo joku joskus sanonut, niin mien enää voi sanoa. Kyllä siihen voit. Se on kuule täysin mahdollista, että joku ei ole kertonut vasta asiaa niin hyvin kuin sinä pystyt sen kertomaan. Jopa tämä blogi, mitä minä nyt höpötän, niin kyllä tämä on jo niin kuin tuolla universumissa jossain tiedossa ihmisillä. Mutta minä nyt yritän tämän vielä paremmin ja hienommin tiivistää ja esittää. Eli ei nyt niinkään se, mitä minä kerron, vaan miten minä sen kerron. Minä kerron sen teille nyt tälleen oikein kauniisti ja ymmärrettävästi. Se johtaa siihen, että työ laitatte tykkäyksen tähän videoon. Tykkäys. Se kertoo algoritmeille, että olipa hyvin kertonut tuo asian kyllä tuo koodersin Miikka. Niin kyllä, tämä näytetään muillekin. Ja sitten moni muukin saapi tämän sisällön, ja ne saapi tämän tiedon. Vaikka tämä ei ole se uniikki paikka sille, missä tieto on alun perin tullut, niin tämä on se paikka, mistä just sinä ja kaikki, kelle tämä nyt linkittyy, niin myöskin kokee, että hei, koodersin Miikalta minä nyt sain sen tiedon ymmärrettävästi. Sitten, kun työ tulette ymmärretyksi monille ihmisille, niin siinä on tämmöinenkin dominoefekti sitten, että jos työtette yritystoimintaa, niin sitten kun tulee tarve sille palvelulle, mitä se teidän yritys tarjoaa, ja teistä koetaan, että työ olette ollut se ymmärrettävä taho, joka se asian pystyy viestimään, että hei, tolle kun mä puhun, niin mä ymmärrän, missä puhuu, niin sitten se saattaa siinä liiketaloudellisessakin tilanteessa olla teihin yhteydessä, kun tulee tarve tehdä niitä hankintoja. Kun sillä ihmisellä on jo se fiilis, että tuon kanssa mie tuun toimeen, ja tuo puhuu sille, että miekin ymmärrän, että ei me ihan hevojutuiksi ne selitykset. Toki mainittakoon, että jos tulee nettisivu tai koodaustarpeita, digitoimista Kooders ja Koodersin Miikka auttaa kyllä, eli kokisin, että osataan teille tietylle yleisölle olla hyvinkin ymmärrettävä näiden asioiden kanssa. Mutta kannustan siihen, elikkä jättäkö ainakaan julkaisematta sen takia, kun se tieto on jo olemassa, kerrotte sen vaan teidän tavalla ja kerrotte sen kivasti ja paremmin, että ne teidän kohderyhmällä se ymmärtää. Että hyviä kesiä, tehdään hyvin, voitetaan peli, pysyttää digitaalisena. Hei hei.